Et jos mie tsiikkaa, kun metsi... Katoppas sekin menee. No niin, hyvät ystävät, hyvää joulualun odotusta. Ja jouluhan on Jeesuksen syntymäjuhla. Hän on siis syntymäpäiväsankari. Ja missä määrin sitten Jeesuksella on tilaa meidän joulunvietossamme? No, me puhumme Suomessa tästä markkinajoulusta, ja jos jossakin laulussa sanotaan, että lapsi hankeen hukku unohtuu. Eli ei välttämättä Jeesus pääse siellä, ei ainakaan kunnia paikalle. Ja sitten mitenkä se sitten muuten menee? No, Jehovan todistajat, he sanoivat, että se on väärässä paikassa joulu, ei sitä kannata juhlia. Minä en tiedä, juhlitko ne sitten muussa paikassa sitä. Ja sitten on myöskin meillä tämä juutalainen virtaus, jossa on tämä Mooses korostus. Siellä on myöskin tämä, että joulu on väärässä paikassa, ei sitä kannata juhlia. Siellä en tiedä, että juhlitko he sitten muuten sitä. Ja sitten juutalaisilla on Hanukan juhla tässä jouluaikaa, eikö olekin? Mutta oliko siellä olevi Jeesus mukana? Hanukassa vaan juhlitaan 8 päivän lamppua, joka ihmeen kautta paloi 8 päivää. No niin, mutta siihenkään ei Jeesus siis sovi. Ja minä toivon, että meillä on toisenlainen tilanne. Meillä on Jeesus sopii meidän joulumme ja meidän perheemme jouluun. Nythän joulun sanoma on maassa rauha, eli tämä rauha on yksi asia, joka jouluun liittyy kristilliseen jouluun. Ja toinen asia, joka liittyy kristilliseen jouluun, on ilo. Minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja. Siinä esitteessä, mikä koski tätä juhlaa, oli sanottu Jeesus, Jumalan lahja kaikille. Eli hän on tarkoitettu ihan meille kaikille joulun iloksi ja joulun rauhaksi, ja että meillä jouluna olisi ilo tosiaan ja rauha Herrassa. Ja me huomaamme siellä jouluevankeliumissa, kuinka erilaiset ihmiset kokivat joulun ilon. Ensinnäkin nämä paimenet, ne oli yksinkertaisia tuommoisia tavallisia sukankuluttajia. Heille tuli jouluilo siellä, kun ne kävivät. No entä sitten ne tietävät, erittäin viisaita miehiä tuolta itäiseltä maalta asti Jeesusta kumartamaan. Yhtä kaikki hekin pääsivät tästä joulun lahjasta osallisiksi. Ja itsekin koin jotakin tästä, kun tämä monista nyt on otettu tuolta TV7 arkistosta. Siellä on Jyrki ja Mia Valkea ja Kari tehneet tällaiset ohjelmat kuin Kuningaskunnan paluu, jossa on 21 ohjelmata. Ja Kuningaskunnan tuuli, siinä on myöskin 21 ohjelmata. Edellisessä on vastuussa tuo Jyrki ja jälkimmäisessä on Mia. Minä ilahtuin kovasti, voi ihmeessä, kun minä olen tätä ajatellut, että mikä on kristittyjen suhde juutalaisuuteen ja nimenomaan messianiseen juutalaisuuteen. Ja tähän asti minä en ole saanut tyydyttävää selitystä tähän. Ja nyt se tuli. En tiedä, miten te koette, tuliko tyydyttävä vastaus. Kiitos Herra. No niin, kai mä siellä taitaa olla lähes samaa mieltä. Niin nyt sitten tätä aihetta ovat käsitelleet muun muassa... Doughan on kirjassaan kaksi todistajaa, sekin löytyy sieltä arkistosta. Minä olen sitä käsitellyt ja olen arvioni pistänyt sinne Missio Savon sivulle aikoinaan, pitkät arvioni. Ja sitten on Keijo Lindeman on käsitellyt yli 10 sarjaa, hänellä on tästä samasta aiheesta. Ja sitten Ossi Ikonen on tätä käsitellyt, ja sitten Lars Enarsson, tuo ruotsalainen raamatun opettaja, on käsitellyt, mutta kaikilla näissä on tämmöinen juutalainen painotus ja sanoisin, että mooseslainen painotus. Eli meidän pitäisi palata niin kuin juutalaisuuteen ja sieltä tulisi se sitten silloin me ollaan oikealla juurilla ja alkuperäisellä apostolisella perusteella, kun palataan. Siis kaikki nämä Doughan ja Keijo Lindeman ja Ossi Ikonen ja Lars Enarsson, kaikki nämä ovat tänne niin kuin Moosekseen kallella aika voimakkaasti. Minun mielestäni, saatte olla eri mieltä. Mutta nyt tämä Jyrki ja Mia Valkeakari, heille oli niin kuin minusta näkynyt tämä asia oikein.
Eli meidän ei tarvitse palata juutalaisuuteen. Me olemme kristittyjä ja me saamme Kristuksessa kaiken. Me tulemme juutalaisten messiasta osalliseksi, kun meillä on läheinen yhteys. Leoveli pyysi tuolla, että olisi entistä läheisempi yhteys Kristukseen. Kun meillä on läheinen yhteys Kristukseen, niin silloin meillä on asiat kunnossa ja meillä on oikea joulumieli. Ja itse asiassa joulun eräs perusasioita on tämä yhteysasia. Nythän me korostamme täällä tätä ekleesia-yhteyttä. Eli jos meillä on joulun Herran sydämessä, niin me emme pidä raja-aitoja. Emme helluntalaisia, emme vapaakirkollisia, puhumattakaan sitten muihin uskonsuuntiin. Ei meillä ole samaa perhettä. Ja nimenomaan joulunahan mennään tulla juhlittamalla yhtä Herran perhettä. Siis joulu tuo yhteyden. Ja sehän toteutuu tuossa joulun evankeliumissa, kun tämä paimenet olivat tällaista yksinkertaista kansaa ja sitten tietäjät tulivat sieltä itäisiltä mailta ja toisaalta siinä myös oli juutalaiset, oli nämä paimenia, yksinkertaisia paimenia, mutta sitten ne tuli itäisillä, mutta pakanoiden edustajia. Ajatelkaa, juutalaiset ja pakanat yhdistyvät joulun evankeliumissa. Ja ajatelkaa Mia ja Jyrki Valkeakarin ohjelmassa, siinä on kanssa ne yhdistyneet ihan yhdeksi tuli. Saumattomasti yhtyvät Messiassa, Kristus Messiassa. Lukekaa tämä, minä annan kotiläksyksi, tämä lukekaa tarkkaan. Tämä on siis aika tarkka kopio kaikesta asiallisesta, siitä siis tuommoinen kooste tästä Jyrki ja Mia Valkeakarin ohjelmasta, jota siis Mia oikeastaan isännöi kuningaskunnan tuuli, numero 17. Ja siellä huomatkaa tämä messianisen seurakunnan johtaja Israel Harel antaa tämän teksti. Ketkä olette katsoneet sitä televisiosta, niin huomatte, kuinka vapautunut kaveri tämä Harel on. Se on hymyä täynnä. Ja hänellä ei ole paineita eikä ole stressiä, kun hän tuo tämän raamatullisen kannan esille. Lukekaa, tutustukaa tähän ja tosiaan voitte tarkata sieltä, että pitääkö tämä minun monisteni yhtä Mia Valkeakarin esityksen kanssa. Eli tämä kysymys, mitenkä kristityt ja juutalaiset voivat yhdistyä nimenomaan mitä kristillisyyteen ja messianisen juutalaisuuteen koskee, niin tämä on sellainen hyvin tärkeä kysymys. Meidän täytyy niin kuin sisimmässämme päästä tästä selvyyteen ennen kuin me voimme tästä toiselle puhua. Minä olen päässyt tästä selvyyteen ja sen takia minä otin tämän näin joulujuhlassa esille. Ja siinä sitten itse asiassa, niin kun me ajattelemme omaa elämämme, siinä on rakkaus on hyvin tärkeällä asialla ja tärkeänä pointtina. Ja ajatelkaa, että vaikka joulun evankeliumin takana on tämä, niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Rakkaus on joulun evankeliumin pohjana. Jumala tuli siinä ihmiseksi. Ja jos me ajattelemme, minkälaisia rakkauksia meillä on ja minkälaisia rakkauksia uskoville pitäisi olla, niin ensimmäinen on tietysti, mikä se olisi ensimmäinen rakkaus? Sanokaa nyt. Jumala. No ehkä sanotaan, että Jeesukseen. Se on ihan, periaatteessa se on sama asia. Rakkaus Jeesukseen on se numero yksi, joka meillä pitäisi olla. Minun ja sinun sydämessäsi jouluna ja vähän arkenakin. Ei se ole paiteeksi, se on arkenakin se rakkaus Jeesukseen. Eikö se olekin? Sana asui keskellämme ja hän oli Jumala. Kyllä, kyllä. Ja sitten toinen rakkaus, mikä meillä tulee olla sitten, on tämä rakkaus Jumalan sanan raamattuun. Eli me pitäydymme raamattuun kaikissa kysymyksissä. On valitettavaa, että lukion oppimäärää supistetaan niin, että jätetään kristillinen etiikka sieltä pois. Miten hirvittävä suuri ongelma ja vahinko tulee silloin nuorisolle, kun jätetään kristillinen etiikka pois. Eli mitä Raamattu puhuu ihmisen elämästä. Ihminen ei opi elämään oikein, jos ei tunne Raamattua. Ja elämä on sen verran vaikea, että jos siihen muusta esitään oppia, niin ei se onnistu. On sanottu, että ihminen on sellainen määrätty koe,
joka on jonkunlaisen laitteen tehnyt, niin hänellä itsellään on sitten käyttöohjeet tähän. Ihminen on Jumalan tekemä laite. Ja Jumalalla on ainoastaan käyttöohjeet, ne on tässä Raamatussa. Muutoin ei onnistu elämä, jos ei tästä oteta ohjeet. No niin, nyt meillä on kaksi rakkautta. Yksi on tämä Jeesus-rakkaus. Toinen on tämä Raamattu-rakkaus. Ja sanotaanpas kolmas, Ekleesia-rakkaus. Ystävät hyvät, kuulostaako Ekleesia-rakkaus täällä Outokumuseudulla? Niin, että kumaajaa oikein. Mitä? Nähdään tämä. No niin, no voitaisiin tässä ties poimia, että mistä sinä olet. No se ei ole välttämättä, mutta todisteeksi siitä, että Jumalan seurakunta on yhtä. Siis kaikki ulos kutsutut ovat yhtä Jumalan perhettä. Pitääkää te Outokumpua siitä huolta, täällä sitten kumisee oikein se ekleesia-rakkaus. Täällähän se kumivaara. Ja Tuusniemellä, hei sinä Pirkko, ja sitten Kaima tuolla Joensuussa ja Liperissä tuo Markku ja niin edelleen. Ja Leola on Kuopio. Leola on Kuopio tärkeä alue sinulle, että siellä se ekleesia rakkaus oikein olisi tavattoman menestyvä. Ja Joella elämäpäden virta. No niin. Ja Tuusniemellä kutsutte, että tuus sinäkin Jeesusta seuraa. Joo, olkaamme reilu, kun meillä on hyvä sanoma, ekleisiä sanoma, niin viekäämme rohkeasti sitä eteenpäin, älkäämme ujostelko. Kristityt, onko ne joskus vähän ujoja ja hiljaisia, ovatko? Niin on. Se on maailman paras sanoma, niin kuin Heikki veli sanoo. Ystävät, puhukaamme siitä, että uskovat ovat yhtä perhettä, jos ketä Raamattu pitää paikkansa. Pitääkö Raamattu paikkansa? Totisesti pitää paikka. Uskovat ovat yhtä perhettä, seksi me julistamme, kutsumme tänne kaikkia ihmisiä eri piiristä, tulkaa tänne. Ja ei, täällä ei kiinnitetä huomiota, missä sinä olet tullut, vaan mihin sinä olet menossa, sitten taivaaseen menossa. Ja kun meillä on yhteinen päämäärä ja yhteinen tie, niin miksi emme sitten menisi käsi kädessä niin Olavivelikin kanssa. Muuallakin notkistavat polvensa Herra ja Isä edessä kuin Polvijärvellä. No niin. Nyt tässä on huomattava, että meillä on jo kolme rakkautta. Rakkaus Jeesukseen, rakkaus Raamattuun, rakkaus ekleesia, rakkaus. Se ei saa olla lahkorakkaus, on ihan eri asia, ei sohki. Lahkolainen rakastaa vain sitä omaa porukkaa. Meidän porukka on se maailman paras, ei me muita oikeastaan huoletakaan sinne. Se on lahkorakkautta, mutta ekleesia rakkaus syleilee kaikki. Silleen kaikkia, Herra. Ei ole mitään erot. Kiitos, Herra. Olisi siellä neljäs rakkaus. Mikäs pitäisi, kun hatikvaa lauletaan, niin mikäs se olisi sitten neljäs rakkaus? Kuka arvaa? Se on se Israelin rakkaus. Ja minun täytyy sanoa, että en minä ole koskaan vihannut Israelia. Mutta nyt kun luin tuon, seurasin Jyrkin ja Mian tekstiä tuolta tietokoneelta, minullahan ei ole suoraa tuonne Seiskaan yhteyttä television kautta, niin minulle tuli Israel rakkaus. Tai sanoisinko, että se uudistuu tämä Israel rakkaus. Kiitos. Minä taas on olla Israelin ystävä koko Herran takana. Arvoin, että olisin koko sydämestäni Israelin ystävä. Siellä kun tulee, siellä Lähi-idässä on tämä ongelma, että siellä on nämä arabit ja ne jutaet vastakkain, ja se on hyvin huono asia. Ja nythän me tiedämme. Tämä on tullut Israel-fani. No sitten, miten sinä voi olla vähän yliammuta. Niin, että lähdetään Israeliin. No niin. No, mutta joka tapauksessa siellä nyt keskittyy tämä Israel tähän lopun ajan tapahtumiin. Raamatun mukaan pakanakansat tulevat Jerusalemin ympärille. Ja en epäile lainkaan, etteikö siinä YK olisi mukana, koska monet kansat käyvät Israelia vastaan silloin. Ainakin EU. Joo, siinä voi olla monenlaista. Mutta ystävät hyvät, niin siinä Jyrkin ja Mian ohjelmasta tuli selvästi esille, kuinka myöskin toisenlaiset voimat sillä vaikuttavat. Syntyy rukouspiiriä. Semmoisia torneja, rukousyhteisöjä syntyi, huomatkaa, Afrikassa. Siellä professori tuli sieltä Afrikasta ja sanoi, että
Jumalan sydän sykkii Israelille. Eikö se ole hieno sanoa tälle professorille? Jumalan sydän sykkii Israelille. Sanotaan yhteen ääneen. Jumalan sydän sykkii Israelille. Ja siellä Afrikan johtajat olivat siellä Israelissa konferenssissa ja ne puhuvat Israelin puolesta. Ja sitten toinen, joka siellä oli indonesialainen mies, oli hyvin otettu myöskin tästä Israelista, kuinka siellä Indonesiassa niillä saarilla niin on herännyt myöskin tämä rakkaus Israeliin sillä tavalla, että jopa liikemiehetkin ovat lähteneet yhteyksiä Israelin luomaan ja ovat huomanneet, että paremmin sujuu kaupat kuin on yhteys Israeliin. Ajatelkaa. Sitten kolmas valtio siellä, siis Kanada, tuolla Amerikan yläosassa, niin kuinka siellä, siis pääministeri muistaakseni oli Israelissa käymässä, niin siellä on myöskin tätä myönteistä ja Israelin myönteistä piiriä. Eli tässä tapahtuu voimakas kahtiajako. Ne, jotka ovat Israelin ystäviä, tulevat entistä enemmän ja lisääntyy Israelin ystävät. Ja todennäköisesti myöskin Israelin viholliset tässä terästäytyvät. Eli me saamme valmistautua siihen, että vastakkainasettelu lisääntyy, mutta pitäkäämme me huolta siitä, että me olemme Jumalan ja Israelin puolesta. Siinä on rukousaihe Suomen puolesta. Joo, mutta tässä yhteydessä huomauttaisiin, että tämä oikea näkemys meillä täytyy olla kristittyjen ja messianisten juutalaisen yhteydessä, mikä tulee tässä monissa. Eli Hatikva, ole hyvä, ole vai? Sivulla 4. Se on Israelin kansallislaulu, lauletaan se seisaan. Oh,